Tällä videolla näytän tällaista yhdistelmätreeniä, ja silloin kun yhdistää monta liikettä yhteen treeniin, tekee ne peräkkäin, niin siitä tulee supertehokas treeni. Ja tällä videolla näytän vähän, että minkälaisia erilaisia liikesarjoja voi tehdä. Näitähän voi tehdä erilaisia ja eri tavalla, mutta tässä nyt tulee sellaisia, mitä mä näytän, että mitä voi tehdä. Ja nyt lähdetään katsoa, että normaalin nopeudella sä voit vetää tuossa leukaa, sit nostat jalat ylös, sit tuut rekiltä pois, meet selälle, nouset sieltä ylös ilman käsien apua ja sitten teet punnerusliikkeen ja nouset ylös. Ja sitten toistat se. Eli äärimmäisen hyvä, nostaa hyvin sykettä ja tehoja tulee, kun tekee tätä liikettä tai näitä liikkeitä, niin tekee hyvää. Ottaa moni eri lihasryhmiä, erittäin hyvää treeniä. Tosi hyvää treeniä. Noin. Ja sitten tulee liikkuvuusharjoitusta yhdistettynä vatsalihaksiin ja sitten jalkalihaksiin. Erittäin tehokkaita treenejä eri yhdistelmä. Eli näin pujottaa tuolta jalkojen alta ja sitten menee selälle, nousee ylös, ottaa hyvin vatsoihin, jalkoihin. Sitten menee siitä alas takaisin selälle, pujottaa ton kepin jalkojen alta ja siinä on painoa 10 kiloa ja sitten taas pujottaa sieltä ja sitten nousee ylös. Ottaa hyvin vatsalihaksi ja sitten jalkalihaksi. Äärimmäisen hyvä yhdistelmäliike. Ja alkaa nostaa sykettäkin, mitä enemmän tekee. Ja tuossa kun tein noin, niin ottaa myös olkapäihin tosi hyvin. Elikkä näin. Ja sitten tosta noussaa ylös ja ottaa vatsoihin hyvin ja jalkalihaksi. Katsotaan tää vielä liike, koska tää on äärimmäisen hyvä olkapääliike. Ottaa hyvin olkapäitä, vahvistaa olkapäitä hyvin ja samalla tulee liikkuvuutta. Erittäin tehokas hyvä liike. Mutta ei mulla tällä kertaa mitään muuta kuin se on moi!